Henry Ford, teollisuuspohatta ja salaliiton äänitorvi. Johdanto. Miksi tämä tarina täytyy kertoa? Henry Ford on yksi modernin maailman tunnetuimmista nimistä. Hänet liitetään liukuhihnaan, massatuotantoon ja ajatukseen siitä, että teknologia voi vapauttaa ihmisen raskaasta työstä. Hänen nimensä symboloi tehokkuutta, kekseliäisyyttä ja amerikkalaista teollista menestystä. Juuri siksi tämä tarina on vaikea, ja juuri siksi se täytyy kertoa. Henry Ford ei ollut vain teollinen uudistaja. Hän oli myös ihminen, jonka maailmankuvaan kuului syvä epäluulo, ennakkoluulo ja vihamielisyys juutalaisia kohtaan. Tämä ei ollut satunnainen mielipide tai ohimenevä ajatus. Se oli järjestelmällinen, toistettu ja levitetty näkemys, joka sai tuekseen median, rahan ja teollisen jakelukoneiston. Antisemitismi ei ole Henry Fordin tarinassa sivujuonne. Se ei ole alaviite. Se ei ole kiusallinen poikkeama muuten loistavassa elämänkerrassa. Se on keskeinen osa hänen vaikutustaan. Ford käytti omaa sanomalehteään levittääkseen salaliittoteorioita, jotka väittivät juutalaisten hallitsevan maailmaa talouden, politiikan ja median kautta. Näitä väitteitä ei esitetty mielipiteinä, vaan paljastuksina. Ne perustuivat väärennöksiin, erityisesti tekstiin, joka tunnetaan nimellä Sionin viisaiden pöytäkirjat. Vaikka nämä väitteet todistettiin vääriksi jo varhain, niiden leviäminen ei pysähtynyt. Kun valhe saa teollisen mittakaavan, se ei enää tarvitse totuutta. Henry Ford ymmärsi mittakaavan voiman. Hän ymmärsi toiston. Hän ymmärsi, miten auktoriteetti toimii. Kun nämä yhdistyivät ennakkoluuloon, syntyi jotain, joka ylitti yksittäisen ihmisen vastuun ja muuttui yhteiskunnalliseksi ilmiöksi. Tämä teos ei ole yritys mitätöidä Henry Fordin teollista merkitystä. Se on yritys ymmärtää, miten sama ihminen saattoi sekä muuttaa maailmaa että myötävaikuttaa valheeseen, jonka seuraukset ulottuivat paljon hänen omaa elinaikaansa pidemmälle. Ja juuri siksi tämä tarina täytyy kertoa. Ensimmäinen luku. Järjestyksen mies. Henry Fordin maailmankuva ei syntynyt tehtaassa. Se syntyi maaseudulla. Hän kasvoi ympäristössä, jossa työ ei ollut mielipide, vaan välttämättömyys. Päivärytmi määräytyi luonnon, vuodenkierron ja ruumiillisen työn mukaan. Maaseutu opetti kuria ennen kuin sitä kutsuttiin kuriksi. Se opetti, että asiat tehdään tietyssä järjestyksessä tai ne eivät toimi lainkaan. Tässä maailmassa ei ollut tilaa sattumalle, eikä armoa virheille. Ford ei koskaan rakastanut maata itseään. Hän rakasti sen ennustettavuutta. Hän rakasti tunnetta siitä, että maailma toimi, kun jokainen osa pysyi paikallaan. Kun hänen äitinsä kuoli, side maatalouteen katkesi lopullisesti, mutta ajatus järjestyksestä jäi. Se ei kadonnut, se vain siirtyi koneisiin. Koneet tekivät Fordin mielestä jotain, mihin ihmiset harvoin pystyivät. Ne olivat rehellisiä. Ne eivät teeskennelleet. Ne eivät selitelleet. Jos kone epäonnistui, syy löytyi rakenteesta. Jos se toimi samalla tavalla joka kerta. Tämä yksinkertainen periaate kiehtoi Fordia syvästi. Hän alkoi nähdä koko maailman koneena, jota voitiin parantaa poistamalla kitkaa, vaihtamalla osia ja karsimalla poikkeamia. Maailma ei ollut monimutkainen. Se oli huonosti järjestetty. Tästä ajatuksesta tuli Fordin elämän punainen lanka.
Hän ei nähnyt ihmistä ensisijaisesti yksilönä, vaan osana järjestelmää. Ihmisen arvo ei määräytynyt hänen ajatuksistaan tai tunteistaan, vaan hänen toiminnastaan tuotantoketjussa. Jos ihminen hidasti järjestelmää, ongelma ei ollut järjestelmässä. Ongelma oli ihmisessä. Liukuhihna ei ollut Fordille vain tekninen innovaatio. Se oli maailmankatsomus. Jokaisella osalla oli paikkansa. Jokaisella liikkeellä tarkoituksensa. Kun kaikki toimivat täsmällisesti, syntyi tehokkuutta, vaurautta ja hänen mielestään myös moraalia. Hyvin järjestetty tuotanto merkitsi hyvin järjestettyä yhteiskuntaa. Tässä ajattelussa oli kuitenkin varjo. Kun järjestelmä asetetaan ihmisen yläpuolelle, poikkeavuudesta tulee uhka. Epäjärjestys ei ole enää inhimillistä, vaan vaarallista. Ja jos jokin ryhmä nähdään järjestelmää häiritsevänä, sitä ei enää tarkastella yksilöinä. Se nähdään virheenä. Ford ei alkuvaiheessa puhunut juutalaisista. Hän puhui epämääräisesti häiriötekijöistä, vääristä vaikutteista ja ulkopuolisista voimista. Mutta logiikka oli jo paikallaan. Kun maailma ei vastannut hänen käsitystään järjestyksestä, syy ei voinut olla itse järjestelmässä. Järjestelmä oli täydellinen. Siksi jonkun täytyi olla väärä. Tästä ajatuksesta kasvoi myöhemmin paljon enemmän kuin yksittäinen ennakkoluulo. Se kasvoi maailmankuvaksi, jossa tuotanto oli ratkaisu kaikkeen ja jossa ihmisen arvo mitattiin sillä, kuinka hyvin hän sopi koneeseen. Se oli ajattelutapa, joka teki tehokkuudesta hyveen ja empatiasta heikkouden. Ja juuri tämä ajattelutapa teki mahdolliseksi sen, että myöhemmin valhe saattoi näyttää järjestykseltä. Toinen luku. Teollinen vallankumous ja moraalinen itsevarmuus. Kun Henry Ford toi Model T:n markkinoille, kyse ei ollut vain uudesta tuotteesta. Kyse oli maailmankuvan toteutumisesta. Auto ei ollut ylellisyysesine, vaan väline. Se oli suunniteltu kestämään, olemaan halpa ja toimimaan samalla tavalla kaikkialla. Yksi malli, yksi ratkaisu, yksi vastaus. Yksinkertainen, vakioitu, kaikille sama. Liukuhihna muutti tuotannon rytmin. Työ jaettiin pieniin, tarkasti määriteltyihin osiin. Jokainen liike mitattiin, jokainen sekunti optimoitiin. Ihmisen tehtävä ei ollut enää ymmärtää kokonaisuutta, vaan suorittaa oma osuutensa täydellisesti. Tässä järjestelmässä ei ollut tilaa improvisaatiolle, eikä sitä pidetty puutteena. Se oli hyve. Menestys vahvisti Fordin itsevarmuutta. Kun maailma osti hänen autonsa, se näytti todistavan hänen olevan oikeassa myös muissa asioissa. Taloudellinen menestys muuttui moraaliseksi pääomaksi. Ford ei ollut vain yrittäjä, hänestä tuli auktoriteetti. Häntä kuunneltiin, koska hän oli onnistunut. Jos hän osasi rakentaa tehtaan, ehkä hän osasi myös selittää yhteiskunnan. Ford puhui usein siitä, mikä hänen mielestään oli oikeaa amerikkalaisuutta. Se oli hänen näkemyksessään yksinkertaista, rehellistä ja juurtunutta. Työtä tekeviä perheitä, paikallisia yhteisöjä, selkeitä arvoja. Moderni kaupunkielämä, kulttuurinen monimuotoisuus ja nopeat yhteiskunnalliset muutokset herättivät hänessä epäluuloa. Hän näki kaupungit paikkoina, joissa perinteinen järjestys hajosi. Elokuvateatterit, jazzmusiikki ja sanomalehdet edustivat hänelle moraalista liukumaa.
Ne eivät tuottaneet mitään konkreettista, mutta vaikuttivat ihmisten ajatteluun. Tämä teki niistä vaarallisia. Ne olivat koneita ilman vastuuta. Ford alkoi asettaa vastakkain tuotannon ja kulttuurin, työn ja viihteen, järjestyksen ja modernin elämän. Hän uskoi, että tekninen kehitys oli hyvästä vain silloin, kun se palveli hänen käsitystään moraalista. Kaikki muu kehitys oli epäilyttävää, ellei suorastaan rappeuttavaa. Kaikki uusi ei ollut edistystä, vain se, mikä sopi järjestelmään. Tämä ajattelutapa loi pohjan epäluulolle. Kun yhteiskunta muuttui suuntaan, jota Ford ei hyväksynyt, muutos ei voinut olla luonnollinen. Sen täytyi olla seurausta jonkun vaikutuksesta, jostakin, joka ohjasi kehitystä väärään suuntaan. Järjestys ei murtunut itsestään, sitä rikottiin. Fordin moraalinen itsevarmuus ei perustunut empatiaan tai moniarvoisuuteen. Se perustui uskoon siihen, että menestys oikeuttaa näkemyksen. Kun tähän yhdistyi median omistaminen ja halu vaikuttaa yleiseen mielipiteeseen, syntyi asetelma, jossa oma maailmankuva voitiin esittää totuutena. Ja kun oma näkemys julistetaan totuudeksi, erimielisyydestä tulee uhka. 3. luku. Pelon aika ja vanhat valheet. Antisemitismi ei syntynyt Henry Fordin ajatuksista. Se odotti häntä. Se oli valmis kertomus, valmiiksi muotoiltu selitys maailmalle, joka tuntui muuttuvan liian nopeasti. Euroopassa näitä valheita oli toistettu vuosisatojen ajan. Juutalaisia oli syytetty vallasta, rahasta, sodista ja yhteiskunnallisista mullistuksista. Heistä oli tehty näkymätön toimija, jonka oletettiin olevan aina läsnä silloin, kun järjestys horjui. Valhe ei tarvinnut todisteita. Se tarvitsi vain kriisin. Yhdysvalloissa nämä vanhat eurooppalaiset ennakkoluulot saivat uuden ympäristön 20. vuosisadan alussa. Maahanmuutto muutti kaupunkeja nopeasti. Miljoonat ihmiset saapuivat Euroopasta, toivat mukanaan kieliä, uskontoja ja tapoja, jotka poikkesivat totutusta. Kaupungit kasvoivat, teollisuus kiihtyi ja perinteiset yhteisöt hajosivat. Samalla poliittinen ilmapiiri kiristyi. Venäjän vallankumous ja kommunismin nousu herättivät pelkoa. Ajatus siitä, että radikaalit ideologiat voisivat levitä Yhdysvaltoihin, oli monille sietämätön. Kommunismista tuli uhkakuva, joka liitettiin kaikkeen vieraaseen, uuteen ja vaikeasti ymmärrettävään. Pelko kaipasi kohdetta. Antisemitismissä nämä pelot yhdistyivät. Juutalaiset esitettiin samanaikaisesti sekä kapitalismin että kommunismin taustavoimana. Heitä syytettiin rahoituslaitosten hallinnasta ja vallankumouksellisesta toiminnasta, vaikka nämä väitteet olivat keskenään ristiriitaisia. Ristiriita ei kuitenkaan ollut ongelma. Ei vaadi johdonmukaisuutta. Se vaatii vihollisen. Monimutkainen maailma yksinkertaistui, kun sille annettiin yksi selitys. Taloudelliset kriisit, kulttuurinen muutos ja poliittinen epävarmuus eivät enää olleet seurausta historiallisista prosesseista tai inhimillisistä valinnoista. Ne olivat seurausta juonesta, jostakin, joka tapahtui kulissien takana. Näin vastuu siirrettiin pois itsestä. Henry Ford omaksui nämä vanhat valheet aikana, jolloin ne tuntuivat monille uskottavilta. Hänen epäluulonsa modernia maailmaa kohtaan löysi niistä muodon ja kielen. Juutalaisista tuli hänelle symboli kaikelle sille, mikä hänen mielestään rikkoi järjestystä. Rahoitusjärjestelmät, media, kaupungistuminen ja kulttuurinen muutos. On tärkeää ymmärtää, ettei Ford kokenut itseään vihaa levittäväksi. Hän uskoi paljastavansa jotakin olennaista.
Hän uskoi puolustavansa yhteiskuntaa uhkaa vastaan. Tämä teki hänen ajattelustaan vaarallista. Valhe, joka esitetään suojeluna, leviää helpommin kuin avoin vihamielisyys. Kun viha puetaan huolen muotoon, sitä ei tunnisteta vihaksi. Antisemitismi tarjosi Fordille selityksen maailmalle, joka ei enää noudattanut hänen logiikkaansa. Se antoi nimen epävarmuudelle ja kasvot muutokselle. Tässä kertomuksessa juutalaiset eivät olleet ihmisiä, vaan käsite. Työkalu, jolla monimutkainen todellisuus muutettiin hallittavaksi tarinaksi. Ja kun maailma pelkää, tarina voittaa totuuden. 4. luku. Sota, nöyryytys ja salaliiton synty. Ensimmäinen maailmansota merkitsi Henry Fordille moraalista kriisiä. Sota rikkoi hänen uskoaan siihen, että teollinen järki ja taloudellinen keskinäisen riippuvuus estäisivät suurimittaisen väkivallan. Maailma, jonka hänen mielestään olisi pitänyt toimia kuin hyvin suunniteltu kone, ajautui kaaokseen. Ford ei hyväksynyt sotaa. Hän piti sitä turhana, epäjärjestyksenä, joka syntyi vääristä vaikutteista ja vääristä päätöksistä. Hänen vastauksensa oli kunnianhimoinen ja naivi. Rauhan lähetys Eurooppaan. Vuonna 1915 hän rahoitti ja järjesti matkan, joka tunnettiin nimellä Rauhan laiva. Ajatus oli yksinkertainen. Jos oikeat ihmiset kokoontuvat, sota loppuu. Laiva kuljetti mukanaan rauhan aktivisteja, julkisuuden henkilöitä ja idealisteja. Ford uskoi, että näkyvä ele pakottaisi sotivat osapuolet neuvottelupöytään. Todellisuus oli toinen. Lähetystö hajosi sisäisiin ristiriitoihin, epäselviin tavoitteisiin ja huonoon organisointiin. Euroopassa se otettiin vastaan lähinnä huvittuneisuudella. Lehdistö ei säästellyt pilkkaa. Rauhanlaivasta tehtiin karikatyyri. Sitä kutsuttiin epäonnistuneeksi, naiviuden huipentumaksi, jopa farssiksi. Ford, joka oli tottunut ihailevaan julkisuuteen, joutui ensimmäistä kertaa laajamittaisen ivan kohteeksi. Häntä ei vain kritisoitu, häntä häpäistiin. Tämä kokemus jätti jäljen. Nöyryytys vaati selitystä. Fordin ajattelussa epäonnistuminen ei voinut johtua hänen omista oletuksistaan. Järjestelmä ei ollut väärä. Ajatus ei ollut virheellinen. Jos hanke epäonnistui, jonkun täytyi olla toiminut sitä vastaan. Epäonnistuminen ei ollut sattumaa. Se oli seurausta vaikuttamisesta. Tässä vaiheessa Fordin ajattelu alkoi muuttua. Aiempi epämääräinen epäluulo ulkopuolisia voimia kohtaan sai konkreettisemman muodon. Hän alkoi yhdistää sodan jatkumisen, rauhan epäonnistumisen ja oman nöyryytyksensä samoihin taustavaikuttajiin. Niihin, jotka hänen mielestään hallitsivat rahoitusta, lehdistöä ja politiikkaa. Salaliitto alkoi saada nimen. Ford alkoi uskoa, että sota ei ollut kansojen välinen tragedia, vaan seurausta tietoisesta manipuloinnista. Että konfliktit sytytettiin taloudellisen hyödyn vuoksi. Että rauha ei ollut mahdollinen niin kauan kuin nämä näkymättömät toimijat vetivät naruista. Tämä ajattelu vapautti hänet henkilökohtaisesta vastuusta ja antoi tapahtumille yksinkertaisen selityksen. Salaliittoteorian ydin ei ollut viha, vaan järjestyksen palauttaminen. Kun syyllinen nimettiin, maailma muuttui jälleen ymmärrettäväksi. Epäonnistuminen ei ollut enää kaoottinen tapahtuma, vaan looginen seuraus vihamielisestä toiminnasta. Näin nöyryytyksestä tuli todistus. Se tarkoitti, että olin oikeassa. Tässä vaiheessa Ford ei vielä puhunut järjestelmällisesti juutalaisista julkisesti, mutta hänen ajattelussaan siirtymä oli jo tapahtunut. Epämääräiset voimat olivat muuttumassa tunnistettavaksi ryhmäksi.
Vanhoille ennakkoluuloille löytyi uusi käyttötarkoitus. Ne selittivät sekä sodan että rauhan epäonnistumisen. Salaliitto ei syntynyt hetkessä. Se syntyi loukatusta itsevarmuudesta. 5. luku. Media aseena. The Dearborn Independent. Kun Henry Ford oli vakuuttunut siitä, että totuus oli tukahdutettu, hän teki sen, minkä osasi parhaiten. Hän rakensi järjestelmän. Tällä kertaa kyse ei ollut tehtaasta, koneista tai tuotantolinjasta. Kyse oli mediasta. Vuonna 1918 Ford osti paikallisen sanomalehden, The Dearborn Independentin. Julkisesti kyse oli riippumattoman journalismin tukemisesta. Käytännössä lehdestä tuli väline. Väline kertoa maailma uudelleen. Ford ei luottanut olemassa olevaan lehdistöön. Hänen mielestään sanomalehdet olivat osa samaa järjestelmää, joka oli pilkannut rauhanlaivaa ja vaientanut hänen näkemyksensä. Ratkaisu oli yksinkertainen. Oma ääni, oma kanava, oma totuus. The Dearborn Independent alkoi markkinoida itseään nimellä unohdettujen totuuksien kronikoitsija. Jos muut vaikenevat, minä puhun. Lehteen ilmestyi viikoittain kirjoituksia, jotka väittivät paljastavansa asioita, joita muut muka salaavat. Näitä ei esitetty mielipiteinä tai pohdintoina, vaan tosiasioina. Lukijalle ei tarjottu kysymyksiä, vaan vastauksia. Maailma kuvattiin paikkana, jossa mikään ei ollut sattumaa. Keskeinen keino oli toisto. Sama väite esitettiin hieman eri sanoin, viikosta toiseen. Juutalaiset liitettiin rahoitukseen, lehdistöön, kulttuuriin, politiikkaan ja moraaliseen rappioon. Jokainen artikkeli vahvisti edellistä. Yksittäinen lukija saattoi epäillä, mutta jatkuva altistus murensi vastarinnan. Kun jokin toistetaan tarpeeksi usein, se alkaa tuntua tutulta, ja tuttu tuntuu todelta. Ford hyödynsi myös pakkoa. Jokainen Ford-auton ostaja sai käytännössä lehden tilaajaksi. Jokainen jälleenmyyjä velvoitettiin jakamaan lehteä asiakkailleen. Sanoma kulki samaa reittiä kuin autot, laajalle, tehokkaasti ja hallitusti. Tämä ei ollut sattumaa, vaan tietoinen valinta. Jakelu oli osa ideologiaa. Auktoriteetti oli kolmas kulmakivi. Henry Fordin nimi oli painettu artikkeleiden ylle, vaikka hän ei olisi kirjoittanut sanaakaan. Hänen asemansa menestyneenä teollisuusjohtajana antoi kirjoituksille painoarvon. Jos Ford sanoi näin, sen täytyi olla harkittua. Jos näin menestynyt mies varoitti, varoitusta täytyi ottaa vakavasti. Lehti ei pyytänyt lukijaa uskomaan. Se oletti uskon jo tapahtuneen. Tekstit oli rakennettu siten, että lukija asetettiin oivaltajan asemaan. Hän ei ollut harhautettu, vaan herännyt. Hän ei ollut vihamielinen, vaan realistinen. Tämä teki sanomasta vaarallisen. The Dearborn Independent ei ollut marginaalinen julkaisu. Sen levikki kasvoi satoihin tuhansiin. Sen sisältö koottiin myöhemmin kirjasarjaksi nimeltä The International Jew. Näin sanomalehden viikkorytmi muuttui pysyväksi lähteeksi, jota voitiin kääntää, monistaa ja levittää yli rajojen. Media ei ollut enää peili, se oli ase. Ford ei nähnyt itseään vihan levittäjänä. Hänen omassa ajattelussaan hän puolusti yhteiskuntaa. Hän uskoi paljastavansa vaaran ennen kuin oli liian myöhäistä. Juuri tämä itsevarmuus teki järjestelmästä tehokkaan. Se ei vaatinut epäilystä. Se vaati vain kuulijan. Kun valhe saa oman painokoneen, se ei enää odota lupaa. 6. luku.
The International Jew ja pöytäkirjojen väärennös. Kun The Dearborn Independent oli valjastettu välineeksi, seuraava askel oli sisällön tiivistäminen. Viikoittaiset artikkelit koottiin yhdeksi kertomukseksi, joka väitti selittävänsä maailman todellisen rakenteen. Näin syntyi The International Jew. Se ei ollut yksi kirja, vaan sarja, jossa jokainen osa vahvisti samaa perusväitettä. Kulissien takana toimii ryhmä, joka ohjaa tapahtumia. Sarjan ydin ei ollut uusi. Sen keskeinen lähde oli teksti, joka oli jo kiertänyt Euroopassa vuosia. Sionin viisaiden pöytäkirjat. Se esitettiin paljastuksena juutalaisten salaisesta neuvottelusta, suunnitelmasta maailman hallitsemiseksi. Todellisuudessa kyse oli väärennöksestä, joka oli koottu Venäjällä keisarillisen salaisen poliisin piirissä. Teksti ei syntynyt todistuksista, se syntyi lainauksista. Pöytäkirjojen rakenne paljastaa niiden luonteen. Kokonaisia kappaleita on kopioitu aiemmista poliittisista pamfleteista ja satiireista, erityisesti ranskalaisesta teoksesta, joka pilkkasi Napoleon III hallintoa. Nimet vaihdettiin, merkitykset käännettiin ja kohde siirrettiin. Alkuperäinen konteksti pyyhittiin pois. Plagiointi ei ollut virhe, se oli menetelmä. Tekstuaaliset vertailut osoittivat jo varhain, että pöytäkirjat olivat rakennettu kopioimalla. Samat lauserakenteet, samat kielikuvat, sama argumentaation kaari. Kun lähteet asetettiin rinnakkain, yhtäläisyydet olivat kiistattomia. Tämä todistettiin useissa tutkimuksissa, oikeusjutuissa ja journalistisissa selvityksissä. Siitä huolimatta The International Jew käytti pöytäkirjoja auktoriteettina. Lehti esitti ne asiakirjoina, ei väitteinä. Epäilyt leimattiin osaksi samaa salaliittoa. Jos joku sanoi tekstin olevan väärennös, se todisti vain sen, että hän oli osa peittelyä. Valhe suojasi itseään epäilyllä. Ford ei ainoastaan julkaissut pöytäkirjojen sisältöä. Hän sovitti sen amerikkalaiseen ympäristöön. Juutalaiset liitettiin pankkeihin, Hollywoodiin, ammattiyhdistyksiin ja urheiluun. Abstrakti salaliitto sai konkreettiset kasvot. Tämä teki kertomuksesta uskottavamman niille, jotka etsivät syytä nopeasti muuttuvaan yhteiskuntaan. Monimutkainen maailma vaati yksinkertaisen selityksen. Kun pöytäkirjojen väärennös paljastettiin yhä uudelleen, mikään ei muuttunut. Kirjoja painettiin lisää. Artikkeleita käännettiin uusille kielille. Kertomus irtosi alkuperäisestä lähteestään ja alkoi elää omaa elämäänsä. Se ei enää tarvinnut pöytäkirjoja todisteena, koska itse kertomuksesta oli tullut todiste. Tässä on valheen sitkeys. Kun tarina vastaa kuulijan tunnetta, se ei kuole faktoihin. Todisteet eivät romahduta sitä, vaan vahvistavat epäluuloa. Jokainen kumoaminen voidaan esittää uutena peittelynä. Näin väärennöksestä tuli kestävää kulttuurista materiaalia. Totuus vaatii vaivaa, valhe tarjoaa oikotien. The International Jew ei ollut vain kokoelma artikkeleita. Se oli järjestelmä, jossa väärennös, toisto ja auktoriteetti muodostivat suljetun kehän. Kun Henry Fordin nimi painettiin kanteen, väärennös sai teollisen uskottavuuden. Ja juuri siksi, vaikka valhe todistettiin vääräksi, se ei koskaan lakannut leviämästä. 7. luku. Vaikutus, vastuu ja seuraukset. Kun The International Jew oli levinnyt laajalle, seuraukset olivat väistämättömiä. Henry Fordin sanoma ei jäänyt mielipiteen tasolle. Se alkoi vaikuttaa ihmisiin, yhteisöihin ja instituutioihin.
Vastareaktio syntyi hitaasti, mutta lopulta se sai juridisen muodon. Keskeinen käännekohta oli oikeusjuttu, jonka nosti asianajaja Aaron Shapiro. Häntä vastaan oli julkaistu artikkeleita, joissa hänet esitettiin osana laajaa juutalaista salaliittoa, jonka väitettiin riistävän amerikkalaisia maanviljelijöitä. Kyse ei ollut epämääräisistä vihjauksista, vaan nimetyistä syytöksistä. Oikeudessa nämä väitteet joutuivat ensimmäistä kertaa todellisen tarkastelun kohteeksi. Painokoneen logiikka ei toiminut oikeussalissa. Oikeudenkäynti paljasti ristiriidan Fordin julkisen kuvan ja hänen mediansa sisällön välillä. Todistajien lausunnot, toimitukselliset käytännöt ja asiakirjat osoittivat, että lehden antisemitistinen linja ei ollut sattumaa. Se oli hyväksytty, tiedetty ja jatkettu. Lopulta Ford ei voittanut oikeudessa, mutta hän ymmärsi tappion olevan väistämätön. Tässä vaiheessa totuus ei enää ollut mielipidekysymys. Vuonna 1927 Ford julkaisi anteeksipyynnön. Se oli muodoltaan selkeä ja sävyltään katuva. Hän ilmaisi pahoittelunsa juutalaisten loukkaamisesta ja vakuutti, että ei ollut tarkoittanut lietsoa vihaa. The Dearborn Independent suljettiin. Monille tämä näytti päätökseltä, mutta sanat eivät peruuta vaikutusta. Anteeksipyyntö ei poistanut kirjoja markkinoilta. The International Jew jatkoi elämäänsä käännöksinä ja uusintapainoksina. Se oli jo irronnut alkuperäisestä kontekstistaan. Kirja ei enää tarvinnut Fordia puhuakseen. Hänen nimensä riitti. Kun sanoma on kerran vapautettu, sitä ei voi kutsua takaisin. Saksassa vastaanotto oli erityisen innostunut. Antisemitistinen liike etsi auktoriteetteja, ja Henry Ford tarjosi juuri sitä. Menestyvä amerikkalainen teollisuusjohtaja, joka puhui samoista vihollisista, joita saksalaiset ääriliikkeet jo vihasivat. Fordin tekstejä painettiin, jaettiin ja ylistettiin. Häntä siteerattiin todisteena siitä, että juutalaisvastaisuus ei ollut vain eurooppalainen ilmiö. Vihalle löytyy kansainvälinen kieli. Adolf Hitler mainitsi Fordin nimeltä ja piti häntä esikuvana. Natsijohtajat näkivät The International Jewin ideologisena tukipilarina. Kun Ford myöhemmin sai Natsi-Saksan myöntämän kunniamerkin, ele symboloi enemmän kuin kohteliaisuutta. Se oli tunnustus vaikutuksesta. Tässä kohden nousee kysymys vastuusta. Missä kulkee raja yksityisen mielipiteen ja julkisen seurauksen välillä? Ford ei ollut poliitikko, mutta hänen sanansa vaikuttivat politiikkaan. Hän ei ollut sotilas, mutta hänen ideologiansa ruokki väkivaltaa. Hän ei käskenyt ketään toimimaan, mutta hän antoi kertomuksen, joka oikeutti toiminnan. Moraalinen sokeus ei vapauta seurauksista. Ford vetäytyi lopulta julkisesta antisemitismistä, mutta hän ei koskaan purkanut sen perustaa. Hän ei systemaattisesti kumonnut väitteitä. Hän ei ottanut vastuuta vaikutuksesta. Hän pysyi vakaumuksessaan, että oli tarkoittanut hyvää. Tämä teki hänestä vaarallisen esimerkin. Koska pahin vahinko ei synny pahantahtoisuudesta, vaan varmuudesta omasta oikeassa olosta. 8. luku. Perintö, joka elää yhä. Toisen maailmansodan päättyminen ei päättänyt The International Jew-kertomusta. Vaikka Natsi-Saksa kukistui ja sen rikokset paljastuivat koko maailmalle, teksti ei kadonnut. Se vetäytyi marginaaliin, vaihtoi muotoa ja odotti uutta hetkeä. Sodan jälkeen kirjaa ei enää levitetty valtalehdissä tai suurten kustantajien kautta. Sen sijaan se siirtyi pienpainoksiin, yksityisiin verkostoihin ja ideologisiin yhteisöihin, jotka kokivat tappion vain väliaikaisena.
Kirja säilyi, koska se ei ollut sidottu yhteen valtioon, puolueeseen tai aikakauteen. Se oli kertomus, ei ohjelma. Ja kertomukset selviävät, kun järjestelmät kaatuvat. Ääriliikkeet löysivät tekstistä käyttökelpoisen työkalun. Se tarjosi yksinkertaisen selityksen monimutkaisille tapahtumille. Talouskriisit, poliittinen epävarmuus, kulttuurinen muutos. Kaikki voitiin palauttaa samaan kaavaan. Vihollinen nimettiin, vastuu siirrettiin ja oma ryhmä vapautettiin itsekritiikistä. Valhe ei vaadi päivitystä, jos se tuntuu tutulta. Ajan myötä nimi The International Jew alkoi kadota näkyvistä. Se ei kuitenkaan tarkoittanut sisällön katoamista. Sama kertomus ilmestyi uusilla termeillä. Globalistit, eliitit, pankkiirit, kulttuurivaikuttajat. Nimet vaihtuivat, rakenne pysyi. Ajatus näkymättömästä ryhmästä, joka ohjaa maailmaa kulissien takaa, säilyi koskemattomana. Digitaalinen aika antoi kertomukselle uuden elinympäristön. Internet poisti portinvartijat. Sosiaalinen media mahdollisti toiston ilman toimituksellista vastuuta. Algoritmit palkitsivat tunteita herättävän sisällön. Vanha valhe ei tarvinnut enää painokonetta. Se tarvitsi vain jaon. Kun jokainen voi olla julkaisija, mikään ei katoa. Tässä ympäristössä Henry Fordin perintö muuttui epäsuoraksi, mutta kestäväksi. Hänen nimensä ei aina näy, mutta hänen menetelmänsä elävät. Sama yhdistelmä toistoa, auktoriteettia ja näennäistä paljastamista toistuu yhä. Sama ajatus siitä, että maailma on rikki, koska joku on rikkonut sen tahallaan. Kysymys ei ole siitä, ketä syytetään, vaan miksi syytös kelpaa. Tämä ei ole vain historian tarkastelua. Tämä on nykyhetken analyysiä. Kun salaliittokertomukset leviävät, ne eivät synny tyhjiössä. Ne tarttuvat epävarmuuteen, pelkoon ja kokemukseen siitä, ettei oma ääni kuulu. Ford ei keksinyt näitä tunteita. Hän vain osoitti, miten niitä voidaan käyttää teollisessa mittakaavassa. Siksi vastuu ei pääty anteeksipyyntöön tai historian tuomioon. Vastuu jatkuu jokaisessa hetkessä, jossa vanha kertomus esitetään uutena oivalluksena. Jokaisessa jaossa, jossa valhe naamioidaan kysymykseksi. Jokaisessa tilanteessa, jossa monimutkaisuus korvataan viholliskuvalla. Historia ei toista itseään, mutta se rimmaa. Henry Fordin tarina ei ole varoitus vain yhdestä miehestä. Se on varoitus järjestelmästä, jossa valhe saa mittakaavan, uskottavuuden ja jakelun. Kun nämä yhdistyvät, yksittäinen ennakkoluulo muuttuu kulttuuriseksi voimaksi. Ja juuri siksi tämä ei ole vain menneisyyttä. Epilogi. Valheen purkaminen. Valhe ei kaadu huutamalla. Se ei murru sillä, että sille nauretaan, eikä sillä, että se kielletään. Se ei katoa, vaikka sen lähteet paljastetaan, tai sen historia kirjoitetaan auki yhdellä kertaa. Valhe, joka on elänyt pitkään, ei ole vain väärä väite. Se on rakenne. Henry Fordin tarina osoittaa tämän. Hänen levittämänsä kertomus ei elänyt, koska se olisi ollut totta. Se eli, koska se oli käyttökelpoinen. Se tarjosi selityksen maailmaan, joka tuntui monimutkaiselta, epäoikeudenmukaiselta ja hallitsemattomalta. Se antoi syyllisen ilman vaivaa ja vastauksen ilman epävarmuutta. Ja juuri siksi se jäi eloon. Valhe purkautuu vain ymmärtämällä, miten se on rakennettu.
kerros kerrokselta. Ensin pelko, sitten epäluulo. Sen jälkeen kertomus, joka yhdistää irralliset tunteet yhdeksi kokonaisuudeksi. Lopuksi toisto, auktoriteetti ja jakelu. Kun nämä osat toimivat yhdessä, valhe ei enää tarvitse puolustajia. Se puolustaa itseään. Totuus ei häviä, mutta se väsyy, jos sitä ei tueta. Siksi vastalääke ei ole sensaatio. Se ei ole vastakkainen huuto tai kilpaileva propaganda. Se ei ole uusi sankari eikä uusi vihollinen. Vastalääke on työ, joka tuntuu hitaalta ja epäkiinnostavalta. Kontekstin avaaminen, lähteiden seuraaminen, motiivien tunnistaminen. Se on kyky sanoa, että kaikki ei ole yksinkertaista. Ymmärtäminen ei ole hyväksymistä. Se on purkamista. Kun ymmärrämme, miksi Henry Ford uskoi siihen, mitä uskoi, emme vapauta häntä vastuusta. Päinvastoin. Me näemme tarkemmin, missä kohdin valinta tapahtui, missä kohdin epävarmuus muuttui varmuudeksi, missä kohdin selitys muuttui syytökseksi. Vasta silloin vastuu on todellinen. Ilman ymmärrystä toistamme kaavan. Tämä pätee myös nykyhetkeen. Digitaalinen maailma ei luonut valheita, mutta se poisti niiltä kitkan. Sama kertomus, joka kerran vaati painokoneen, jakeluverkoston ja teollisen auktoriteetin, tarvitsee nyt vain klikkauksen. Siksi kriittinen lukutaito ei ole sivistyskysymys. Se on puolustuskyky. Valheen purkaminen on hidasta, koska se ei tarjoa välitöntä tyydytystä. Se ei anna sankaria eikä loppuratkaisua. Se jättää tilalle kysymyksiä. Mutta juuri siksi se toimii. Se tekee meistä vähemmän alttiita niille kertomuksille, jotka lupaavat liikaa ja selittävät liian nopeasti. Maailma ei ole kone, jossa yksi osa selittää kaiken. Henry Fordin elämä muistuttaa, että älykkyys, menestys ja hyvä aikomus eivät suojaa ihmistä moraaliselta sokeudelta. Ne voivat jopa vahvistaa sitä. Kun oma järjestelmä tuntuu toimivalta, sen varjo jää helposti huomaamatta. Siksi tarina ei pääty tähän. Se jatkuu jokaisessa hetkessä, jossa päätämme kuunnella ennen kuin jaamme. Jokaisessa tilanteessa, jossa kysymme, kuka hyötyy kertomuksesta. Jokaisessa kerrassa, jossa emme tyydy helppoon selitykseen. Ei huutamalla, ei sensaatioilla, vaan purkamalla valhe yksi kerros kerrallaan.